Siinä meidän lahjavahvistukselle iso pitkä. Big shout out Jukin Piare. Mitä Justi? Onks Justin vaimokaa kaikki hyvin täällä Itä-Vantaan? Älä huoli, me seistään ei sitten ei oo teiltä. Ei tuu rakennukat huuteleeksi. Meidän huulit vähän. B! Hei, pyydetään lavalle. Tää video on sankari. Uus vittu. Sitä tyyliä champagne, jos tos pitäis valita, niin uus jumperi on. Mut pyydetään HSGS. Te muist semmosen duukun B ja L, kuin moni muistaa? B ja L! Pyydetään sen B-mestolle, se on se orkkisäijä. Yhtä vanha kuin L. Äänimies, laita kolmas mikki päälle. Niin muuten joo. Microphone, microphone. Paakia tänne vaan. Joo, paakia. Paakia sieltä joo. Missä on äänimies? No niin, siellä on äänimies. Asia. Yo, on the cat, heavy smoking cheese, bae! Yeah. What up, Curator? Ne kysy mikä hyvää, mikä ei ole pyhä rakata, mun mielestä tunne liian syvä. Ja on silti pahaa, taisto älä vaihda, kurittamat kakarat ja ketos käti pahtaa. Ne kysy mikä hyvää, mikä enää pyhä raaka tappu, niin se tunne liian syvä. Ja on silti pahaa, taisto älä vaihda, kurittamat kakarat ja ketos käti pahtaa. Mitä sä olis helvet, ei oo pitkä vaataa, talon kadun vaihdustaakin keskellä tää pastaa. Vittu se pisteli määrä sulle kuka mä oon tää, eikä tipu aina muihin kerros moni sepa pää. Heti vasta päälle. Mikä kuuluu mulle, siksi se luo voimasta rauhaa. Niin kuin skeinen pere, kuinka pere